Kananmunan tarina alkaa kanalasta. Tässä tuottajamme kanalassa käytetään huipputekniikkaa ja kanat ovat kerroslattiakanalassa vapaina. Kanalaan on rakennettu kanoille erilaisia virikkeitä ja kerroslattiakanalassa kanat pääsevät liikkumaan myös korkeussuunnassa. Tuoreuden varmistamiseksi munat kerätään joka aamu. Kanalan olosuhteita, kuten lämpötila ja ilmanvaihto, säädellään tarkasti. Myös kanojen tiedot, kuten veden juonti, ruokinta ja painon kehitys löytyvät järjestelmästä. Näistä kauniista järvimaisemista kananmunan matka jatkuu Loimaalle. Kananmunat kuljetetaan elintarvikehyväksytyllä kuljetuskalustolla ja lämpösäädellyssä lämpötilassa. Kananmunien keräily tiloilta tapahtuu keskitetysti ja ympäristöystävällisesti. Kieku on kuorellisen kananmunatuotannon edelläkävijä ja Loimaalla sijaitseva pakkaamomme on Suomen nykyaikaisin. Kananmunien saapuessa Loimaalle jokainen kananmunaerä kirjataan vastaanotetuksi ja niille tehdään lämpötilavalvonnan seuranta. Kieku kananmunia kulkee pakkaamon kautta jokaisen työpäivän aikana yli 1 miljoona kappaletta. Kaikki tiloilta tulevat pakkausmateriaalit, joissa kananmunat toimitetaan pakkaamolle, pestään ja desinfioidaan pakkaamollamme. Näin toimitaan jokaisen käyttökerran jälkeen hyvän hygienian ja laadun varmistamiseksi. Pesun jälkeen pakkausmateriaalit toimitetaan takaisin tuottajille puhtaina käyttöä varten. Kaikki kananmunat pakataan luontoystävälliseen kierrätysmateriaaliin. Hyvän laadun varmistamiseksi kananmunat menevät tarkan laatulajittelun läpi. Jokainen kananmuna laatulajitellaan erikseen. Tuottajiemme asenne ja vankka ammattitaito takaavat, että Kiekun pakkaamaat kananmunat ovat turvallisia ja terveellisiä, puhtaita luonnontuotteita. Kameralajittelussa poistetaan likaiset kananmunat. Ja vastaavasti särömunatunnistimella poistetaan säröiset kananmunat. Jokainen kananmuna punnitaan ja leimataan ennen kuluttajapakkaukseen menoa. Lopuksi kananmunat läpivalaistaan. Leiman avulla voidaan selvittää, mistä kanalasta kananmunat ovat tulleet ja mikä on pakkauspäivämäärä. Kananmunat, jotka eivät mene kuluttajarasiaan, ohjautuvat suomalaisen teollisuuden käyttöön. Tällä vähennämme hävikkiä. Automatisoinnilla olemme pystyneet keventämään työntekijöidemme fyysistä kuormaa sekä tehostamaan kananmunien pakkaamista. Kiekun asiakkaina ovat kaikki kotimaiset merkittävät vähittäiskaupat sekä tukut, hotellit, ravintolat ja koulut sekä päiväkodit. Lisäksi toimitamme laadukasta, suomalaista, salmonellavapaata kananmunaa viikoittain Keski-Eurooppaan. Monilla kiekulaisten tiloilla kananmunia on tuotettu jo useiden sukupolvien ajan. Tuotantoketjussa tärkeitä arvoja ovat kanojen ja ympäristön hyvinvointi. Koulutamme tuottajiamme ja henkilökuntaamme käyttämään toiminnassa nykyaikaista tekniikkaa. Kiekulle on myönnetty arvostettu elintarviketurvallisuuden ja laadun BRC-sertifikaatti osoituksena korkeatasoisesta toiminnasta. Pakkaamisen jälkeen kananmunat siirtyvät varastoon, josta ne lähtevät saman päivän iltana eteenpäin. Tällä takaamme hyvän säilyvyyden ja tuoreuden. Tehokkaalla toiminnallamme pystymme varmistamaan kananmunille hyvän ja nopean tien suoraan kanalasta kuluttajalle. Pakkaamolta munat matkaavat kaupan kautta suomalaisten ruokapöytiin. Vuonna 2007 perustettu Kieku on 100% suomalaisten kananmunan tuottajien omistama. Pakkaamme kananmunat hyödyntäen uusiutuvaa energiaa.
Kieku kananmunat ovat aina tuoreita, suoraan kotimaiselta tuottajalta noudettuja ja Suomessa pakattuja kananmunia. Ostamalla Kiekun kananmunia tuet kotimaista yrittäjyyttä.